Me mentiin vahingossa väärään suuntaan. Meidän olisi tarkoitus niin, mennä siihen. Me mennään nyt tavallaan koko rumpia, niin kun me päästään sinne. Mutta nähdään vähän kaikki sillä. Tarkastusten ja lippujonotusten ja porttijonotusten jälkeen. Eli tuossa on yhtenä siinä on mitä 3 jonoa. Ekaksi jonotetaan lippuluukulle, sen jälkeen sitten jonotetaan laukkujen tarkastukseen. Eli turvatarkastus ja sitten vielä sisään. Ja siitä sitten päästään tälle puolelle. Otetaan myöhemmin videomaskuun, mitä kaikkea täällä tulee, mutta nyt lähdetään tutkimaan. Thank you.
että oikeasti tapahtuu jotain. Ei ollut mikään kauhean tehokas kanuuna, kun tolpat on vielä pystyssä. Oisit osunut muuten tohon kondoliin. Älä muure. Ei kun vaan muure. Näkeekö siitä mitä? Tämän kuntoinen, et pääse kyytiin, niin mä oltiin silleen, what? Mitä?